Niin, tässä sitten olisi tulossa sitä jauhelihapekoonikastiketta. Olen niin laittanut tähän jauhelihan ja pekonin paistumaan ja veden kiehumaan. Tällä kertaa syödään sitten tämän kastikkeen kanssa fettuccine munapastaa. Eli tämmöisiä pyörylöitä. Seuraavaksi sitten alan maistaa tosiaankin, kun maustaa tätä. Ja varmaan laitan ainakin valkosipulia, chiliä, grillausmaustetta. Jotain tämmöstä. No niin, nyt on liha maustettu. Ja pastat laitettu kiehuun ja sitten seuraavaksi laitan tomaattimurskaa tänne purkin. Ja sitten laitan ihan ruokakermaa, saa laittaa ihan mitä kermaa haluaa. No. Sekoitellaan vähän pastaa. Ja kastiketta. Ja siinä oli ideana, että mä laitan tähän tätä paahdettua sipulirouhetta. Ja laittaa sen nyt heti sinne. Tää voi myös laittaa ihan sipulin. Paistaa sen ton pekonin ja jauhelihan kanssa. Tehdään kokeilla nyt tämmöstä. Tähän tossa nyt olisi noin desi tätä. Tosiaan jos haluaisi, että noin sipulit pysyy rapeina, niin sitten lisää sen vasta loppuvaiheessa, mutta nyt lisään ne jo tässä vaiheessa. Sitten voisin laittaa sinne vähän oregaanoa vielä pikkusen tuonne sekaan. Ja koska on tomaattiruuasta kyse, niin laitetaan sinne vähän sen sokeria. Tää on vielä noin yksi teelusikallinen. Sokeri tuo sen tomaatin makua paremmin esille. Ainakin jotenkin niin sen piti mennä. On ruokaohjelmista kuullut sanottavan. Näin. Sitten voisi ehkä vähän maistaa kastiketta. Onko se nyt
sitten mistään kotosyppäät, tarviiko vielä vähän jotain maustetta. Tämä nyt on vähän aikainen vaihe alkaa tässä vaiheessa maistaa, kun ei ole vielä niin kunnolla keittynyt, mutta kokeillaan. Hyvältähän se maistuu jo näinkin, että ei tähän kyllä enempää tarvi mitään laittaa. Tosiaan innostuin tekemään tätä ruokaa niiskutin ansiosta, kun huomasin, että siellä oli tehty myöskin jauhelijakastiketta vähän samalla lailla. Siihen on laitettu pekonia, ja minä ajattelin, että voisi kerrankin kokeilla tehdä semmoista jauhelijakastiketta, mihin tulee pekonia, kun en ole ennemmin kokeillut. Pekonia on kyllä laittanut tuohon lihapulliin, ne on ollut todella hyviä. Niin tämäkin kyllä varmasti, tai on hyvää kyllä. Sitähän tuossa juuri maisteli. Sitten vaan odotellaan, että pasta on kypsiä ja sitten syödään. Ja tässä on sitten annos valmiina. Naama. Laitan tuohon vielä loppuun kuvan tästä, niin näkee vähän paremmin, että minkälaista tämä sitten oikeasti oli, kun tässä on kännykän kamerassa nyt on tosi haaleat nämä värit. Bon appétit!